Hei vaan. Katsotaan mitä tästä nyt tulee. Mä yritän paketoida tämän asian tähän tämmöisen suhteellisen tiiviisen muotoon. Tää voisi tulla vähän selkeämpänä ulos, jos mä ehtisin ajatella sen pidemmälle sen, että missä järjestyksessä mä nyt tämän tekisin, mutta nyt ei siihen oikein ole mahdollisuutta. Mä joudun ihan justiin lähteä hommiin ja haluan tämän nyt saada ulos sisältäni, koska mä muuten kelaan sitä koko ajan. Ja se häiritsee muuta työntekoa. Eli mä voisin avata taustoja hyvinkin paljon, mutta nyt on niin, että ainakin ne, jotka on seurannut näitä mun avautumisia tässä yhtään pidemmän aikaa, ne tietää, mistä teemoista mä oon puhunut. Erityisen paljon viime aikoina on ollut esillä tämä, voisi sanoa näin, että miesten ja naisten välinen kohtaaminen Suomessa, eli suomalaisessa kulttuurissa. Ja nyt ennen kuin menen sitten pidemmälle näihin tämän oikeastaan eilisillan ja tämän päivän havaintoihin tai tämmöisiin. Ei ne ole havaintoja niinkään, niitä havaintoja tässä on nyt takana jo vuosien ajalta ja semmoinen ajattelutyötä takana tosi pitkältä aikaa, mutta jonkinlaiseen tämmöiseen päätepisteeseen tai kulminaatiopisteeseen on nyt kuitenkin tullut nämä prosessit. Eli ollaan pääsemässä siitä pohdiskelusta ja siitä, minkä moni on kokenut valittamisena, eli siitä, että mä oon avautunut niistä asioista ja näkökulmista, vaikka puoliväkisin tietäen sen, että moni ei tykkää, koska ne ihan vain jo sen takia tykkää, että ne asiat, joita on käsitellyt, on itsessään jo on monen kannalta ehkä vähän raskaita, vähintäänkin ne on haastavia, ja sitten myös mun tapani ilmaista itseäni on semmoinen jotenkin mielestä armoton, että mun pitäisi jaksaa pehmentää koko ajan, ettei kukaan loukkaannu. Eli tämä perus tämmöinen ongelma, mikä suomalaisessa kulttuurissa on jo pitkän aikaa vallinnut, on juuri se, että kaikesta loukkaannutaan ja kaikki otetaan niin kuin henkilökohtaisesti. Ja sitä niin kuin torjutaan näitä tämmöisiä loukkaantumisia erilaisilla keinoilla kiertää se asia, mitä on sanottu. Eli jos se asia ei jotenkin miellytä, niin sitten yritetään kohdistaa huomioon johonkin sivuseikkaan tai esimerkiksi siihen sen viestin tuojaan tai asian sanojaan. Niin kuin. Esimerkiksi se, että mä oon tästä jupissut, sanotaan nyt näin, että en koe, että olisin valittanut, mutta sanotaan, että jupissut kyllä olen ilman muuta siitä, että miksi on Suomessa niin vaikea näinä aikoina tämmöisen perinteisiä arvoja kunnioittavan miehen löytää itselleen kumppania. Se on äärimmäisen vaikeaa. Ja se ei todellakaan ole pelkästään minun näkemys, vaan sen näkemyksen takana seisoo suuri määrä muita miehiä, joiden kanssa on tästä asioista keskustelua. Ja nyt sitten tämä on siis vain esimerkki. Mä aloitan nyt tällä pikkuesimerkillä. Eli kun sitten minä tai muut tämmöisiä kokemuksia omaavat miehet ollaan tästä asiasta yritetty nostaa keskustelua, herättää keskustelua ja kysyä sitä tavallaan. Sitähän se on, kun avataan keskustelua, se on samalla kysymys. Keskustelun kutsu. Niin sitten siinä on käynyt erittäin usein niin, että sen sijaan, että oltaisiin päästy keskustelemaan, niin onkin alettu vänkäämään siitä, että olenko minä nyt esimerkiksi muistanut katsoa peiliin ja osaanko mä ylipäätään lähestyä esimerkiksi nyt vaikka sitten niitä naisia sillä lailla, että ne mun kanssa voisi jotain haluta, niin kuin vaikka suhdetta. Ja kyllähän mä nyt sen ymmärrän, että nekin on olennaisia kysymyksiä, joo, mutta se, että minkä takia niitä kysytään vuodesta toiseen siinäkin kohtaa, kun ikää kuitenkin on ja kokemusta on, ja mä pystyn sanomaan, että todella paljon on tullut kokeiltua erilaisia lähestymistapoja. Ja silti, vaikka sieltä niin ihan hyvinkin syvällä kokemuksen rinta-äänellä koittaa tuoda niitä asioita esiin, niin käy sillä, että ei olla päästy oikein keskustelemaan. Jonkin verran on syntynyt, ja on syntynyt tosi mielenkiintoisia keskusteluita kyllä, mutta hyvin, hyvin usein ne keskustelut on kääntynyt sitten siihen, että olenko mä nyt niin kuin ihan väärässä näissä asioissa, mistä mä puhun. Tai olenko ihan jossain harhaisessa todellisuudessa, missä odotan mahdottomia tai jotain. Tai että täälläkö mä vaan nyhrään koneen äärellä koko ajan, ja sen takia nyt ei sitten ole ketään löytynyt. Niin tämä keskustelu tai keskustelun
yrittäminen on sitten johtanut kaikenlaisiin havaintoihin, semmoisiin koko ajan tarkentuneisiin havaintoihin siitä, että mitä tässä nyt oikein on käynnissä, minkä takia se Suomi, joka täällä nyt tänä vuonna 2017 vallitsee minun ympärilläni, on täysin toisenlaisen oloinen kuin se, mihin mä synnyin. 74, en nyt ihan siitä vuodesta asti kauhean paljon muista, mutta sanotaan, että 80-luvun, 90-luvun taitteesta sitten viimeistään jo niin hyvinkin hyvin olin kartalla, koska olen aina ollut kiinnostunut ihmisistä ja yhteiskunnasta ja varsinkin ihmisistä ja ihmisten välistä kommunikaatiosta, että sieltä asti on sillä lailla tarkkailut tilannetta. Ja tämä on täysin toinen maa nyt kuin mikä se oli silloin. Sitä vaikka 20 vuotta tästä tosiaan taaksepäin, niin ei ollut Suomi tämmöinen, ei ollut läheskään. Ja tietysti siinä on moni asia on muuttunut tänä aikana, että nyt aina voidaan keksiä ja pyöritellä kaikenlaisia syitä ja selityksiä sille, että mikä tässä nyt on sitten eri lailla. Ja onhan tässä tosi moni asia eri lailla. Mutta niin. Jos nyt lähdetään siitä, että ennen kuin menen siihen varsinaiseen asiaan, mikä on tämän videon niin otsikko, joka tulee olemaan jotain semmoista kuin rakkautta vaille jääneet nuoret naiset, se on varmaankin se, millä tämä lähtee ulos. Ennen kuin mä menen sinne, niin yksi asia kuitenkin käsitellään nyt tässä pois. Ja se on se, että kun mä puhun esimerkiksi nuorista suomalaista naisista, tai suomalaista naisista, tai suomalaista miehistä, tai suomalaisista ylipäätään, tai ihan sama mistä, jollain semmoisella yleistävällä tavalla, mikä myös häiritsee monia, tai ainakin se, en mä tiedä häiritseekö se oikeasti, mutta sen halutaan häiritsevän siinä kohtaa, kun taas se asia, mitä mä olisin sanomassa, on jotenkin semmoinen, että sitä ei haluta ottaa vastaan. Niin se on yksi asia, mihin voidaan takertua, että miksi mä yleistän, ei pidä yleistää. Vastakysymyksenä on se, että pitäisikö mä nyt sitten tämän yli 5 miljoonaisen kansan tilannetta, josta mulla kuitenkin jonkinlainen käsitys on, niin käsitellä sillä lailla, että jokaisen asian kohdalla otetaan kaikki ne 5,5 miljoonaa yksilöä sitten yksi kerrallaan niin kuin siihen työn alle. Siitä ei tulisi varmaan juurikaan mitään. Yhden kun käsittelee per sekunti, niin montako menee jo siinä? Montako päivää? Pitäisi ymmärtää nyt se, että kun joku, esimerkiksi minä tai kuka vaan, jos se puhuu yleistämällä jostain, niin kuin vaikka suomalaista miehistä tai suomalaisten miesten tilanteesta, niin se täytyy ymmärtää samalla lailla kuin että joku olisi maalannut taulun. Ja siinä taulussa näkyy vaikka joku maisema. Ja siinä on vähän vettä ja siinä on jotain saarta siellä veden keskellä ja siinä on rantaa ja rannalla puita ja jos on kesäinen kuva, niin ruoho kasvaa ja näin. Ja siitä taulusta välittyy se kuva siitä paikasta ja sen pystyy sen kuvan ymmärtämään, sen pystyy sen paikan tunnistamaan siitä. Ja siitä voi välittyä joku tunnelma, jonka pystyy myös aistimaan. Ja sitten taas, jos ajatellaan näin, että kun semmoista taulua katsoo, niin mitä siitä tulisi, jos sitten alettaisiin keskustelemaan siitä, että hei, tämä ei nyt oikein vastaa todellisuutta, tämä sun taulus, koska sä et ole maalannut tänne jokaista näistä yksittäisistä ruohonkorsista erikseen, vaan tämä on vaan tämmöinen vihreä, tämmöinen, niin kuin, siinä nyt näkyy vähän, että on tämmöistä jotain pystyviivaa, mutta että täällä ei ole nyt piirrettynä, sulla on jokainen ruohonkorsi tänne tauluun, niin eihän tästä ole sitten mitään hyötyä. Ei tämä ole todellinen tämä kuva. Niin se on nyt tässä asiassa ihan sitten sama homma, että jos puhutaan vaikka nyt suomalaisista miehistä tai suomalaisista naisista tai suomalaisista kulttuurista tai ihan mistä vaan, niin se on taulu. Se on samanlainen taulu, jossa on maalattuna se joku tilanne. Siihen tilanteeseen liittyvä joku tunnelma tai semmoinen kokonaiskuva. Eikä se voi olla niin, että ennen kuin sitä taulua voidaan katsoa, niin pitäisi käydä sitten se, että ja riittääkö edes ruohonkorsitaso vai mennäänkö solutasolle, että pitäisi maalata sinne ne solutkin jotenkin. Niin ihan samalla lailla. Minä tiedän, niin kuin jokainen älykäs ihminen tietää,
ja ymmärtää, että kun puhutaan esimerkiksi suomalaisista naisista, suomalaisista miehistä tai näin, niin se on yleistys. Ja minäkin olen lapsesta asti kuullut puhuttavan suomalaisista miehistä kaikenlaisia semmoisia asioita. Ne on ollut usein aika halveksuvia asioita ja semmoisia parjaavia näkökulmia siitä, että minkälaisia suomalaiset miehet on. Ja aika nuoresta asti muistan jo ihan selkeästi tiedostaneeni sen, että minä en sisälly siihen kategoriaan tai siihen lokeroon, siihen osastoon suomalaisia miehiä, mistä nyt on sitten jurputettu. Siihen aikaan naisilla oli ihan täysin oikeus valittaa, siis kritisoida sitä, miten heitä kohdeltiin ja miten miehet käyttäytyy. Ja ymmärtäen, tietäen sen, että en itse henkilökohtaisesti löydä itseäni siitä kategoriasta, joka olisi esimerkiksi ollut jotenkin ylenkatseinen naisia kohtaan tai epäkunnioittava tai mitä nyt milloinkin, niin silti mä oon pystynyt kuulemaan sen, katsomaan sen taulun, mitä naiset on sinne sitten maalailleet, kun he on kuvailleet taas omaa kokemustaan siitä, minkälaista tässä maassa on elää. Jos minä olen pystynyt katsomaan sen taulun ja ymmärtämään sen sanoman siitä huolimatta, että en itse koe olevani yksi niistä ruohonkorsista, jotka siihen kyseiseen tauluun sisältyy, niin kai se nyt voitaisiin ottaa lähtökohdaksi, että jos halutaan olla nyt taas, tulee hankala sana, aikuisia ihmisiä, mikä ei tarkoita sitä, että ollaan jotenkin jähmeitä ja paikalleen jäätyneitä ja hyytyneitä ja tyhmiä jäkittäjiä, vaan se tarkoittaa sitä, että aletaan ottaa vastuuta itsestä ja omista tuntemuksista ja siitä, että miten hahmottaa oman itsensä ja muut ihmiset ja tämän ympärillä vallitsevan todellisuuden. Myöskin se tarkoittaa sitä, että aikuisilla ihmisillä ei ole niin paljon niin vaikeita itsetunto-ongelmia, että ne johtaa siihen, että ei pysty kuulemaan, mitä toinen sanoo tai tarkoittaa ilman, että siitä tulee jotenkin henkilökohtaisesti heti sellaista esimerkiksi sitä, mitä sä nyt minua haukut tai miksi sä käsket, että mun pitää elää tai ajatella tietyllä tavalla. Se on hyvin yleinen tulkinta ja hyvin yleinen tunne, mikä ihmiselle nousee siitä, jos joku sanotaan vaikka kritisoi, eli niin kuin ilmaisee, että on sitä mieltä, että joku toimintatapa esimerkiksi ei ole kannattava, että siitä seuraa ongelmia. Sanotaan nyt näin, että toinen on taas vaikka sanotaan, ei nyt ihan hyppäämässä jyrkänteeltä, mutta luistelee siinä jyrkänteen reunalla kuitenkin. Ja niin sitten sieltä sivumalta kun katselet, niin näet itse, että nyt oot siinä muuten sentin päässä, että et lipsahda siitä alas. Ja putoo 500 metriä kivikkoon. Niin jos siinä kohtaa sanoo, että hei, älä mene sinne. Tai jos vielä erikseen sanoo, että minun mielestä sun ei kannata mennä sinne enempää lähemmäs. Hidasta tahtia. Ja katso vähän minne päin luistelet. Niin jos tuo kääntyy sitten kuulijan päässä semmoiseksi, että nyt käsketään ja määrätään, että sinun pitää, niin onhan sekin nyt aika hullua. Että jos joku niin oman vapautensa tähden haluaa saada syöksyä sieltä jyrkänteeltä alas, niin toki hänellä on siihen kaikki oikeus. Niin voi koska vaan mennä ja tehdä. Enkä minä ainakaan ole muista, että koska olisin viimeksi varsinaisesti kieltänyt ketään tekemästä mitään, ellei nyt sitten ihan jotain muutamia tämmöisiä älyttömyyksiä on tässä viime aikoina sattunut vasta, että on ollut pakko sanoa, varsinkin kun nuoret ihmiset meinaa tuhota itsensä ja samalla siinä ystäviensä siinä mennessä toimimalla semmoisella tavoilla, että ihan varmasti ei kannata. Ja kun heillä ei tunnu olevan kaikilla siinä tolkkua, että se ei mene millään hienovaraisemmalla sanomisella perille, niin sitten mä oon sanonut vähän vähemmän hienovaraisesti ja myös käskevästi niin, että lopettakaa nyt esimerkiksi se, että ollaan heti kun tulee joku ihme riita, niin ollaan uhkailemassa sillä, että nyt lähetetään joku sinne hakkaamaan sut ja katkomaan sun sormet ja semmoista tehdään puoli ja toisin. En siis itse ole tässä ollut kohteena semmoisen toiminnan tai semmoisen huutelun kohteena juurikaan enää vähän aikaa ainakaan, mutta tässä nyt on viime aikoina ollut todella paljon sitä, että mun korviin on vaan kantautunut sitä, eikä vaan kantautunut, vaan ihan sitten olen niin tietoinen siitä, että oikeasti on tapahtunut sitä
että asiat yritetään selvittää sillä lailla niin uhkailemalla, suoraan väkivallalla uhkailemalla, eli niin kuin mopo keulii niin sanotusti pahasti. Ei sillä lailla voi hommia hoitaa ja se tulee kostautumaan ilman muuta. Siinä kun näkee, että nuoret ihmiset, jotka eivät ymmärrä vielä sitä, että semmoinen tapa hoitaa asiat johtaa ainoastaan ongelmiin, niin siinä kohtaa mun on ollut pakko sanoa, että nyt seis. Ja mä tiedän, että en ole ainoa, joka tulee sanomaan, että nyt seis. Jos ei tuommoiseen touhuun ala jonkinlaista tolkkua tulla. Ja se ei ole semmoinen niin kuin henkilökohtainen kysymys minulle niinkään, että henkilökohtaisista syistä olisin käskyttämässä ketään. Ja toikin nyt vaan siis esimerkkinä siitä niistä tilanteista, joissa mä tosissaan olen kyllä sanonut, että nyt seis. Noin keskimäärin yleensä en ole todellakaan kenellekään sanomassa, mitä pitää olla tai mitä pitää ajatella. Olen ollut aina semmoinen varsin liberaali kaikissa asioissa. Että ollut sillä kannalla, että niin kauan kuin se oma toiminta ei aiheuta muille haittaa, niin se on oikeastaan ihan sama, mistä tykkää tai ei tykkää, mitä tekee tai ei tee, kunhan se ei tosiaan turmele yhteistä hyvää eikä muiden hyvinvointia, eikä esimerkiksi tämän planeetan hyvinvointia. Mutta noin lähtökohtaisesti mä en ole käskyttämässä ketään sen suhteen, että mitä saa tai ei saa ajatella, varsinkaan sen suhteen, että mitä saa tai ei saa ajatella, niin en todellakaan ole. Ja sitten kun kuitenkin mä siitä huolimatta, että sisäisesti tiedän, että en toimi niin jatkuvasti, tai en nyt jatkuvasti, en koko ajan, aina silloin tällöin, aika usein. Mä saan palautetta siitä, että mä mukamassa teen niin, että käsken ja määrään, että et saa ajatella noin ja et saa tehdä noin ja näin poispäin. Ja nyt sitten varsinkin näiden viime päivien käänteiden ja keskusteluiden jälkeen, niin maalaan nyt tällaisen taulun, eli teen sellaisen yleistyksen 42 vuoden kokemuksella tästä maasta, tästä kansasta. Otetaan siitä muutama vuosi alusta pois, kun ei vielä oikein ollut kärryillä. Sanotaan nyt, että ihan riittävällä kokemuksella. Niin voin sanoa näin, että ne ihmiset, jotka kaikkein eniten ottaa nokkiinsa asioista, on herkästi loukkautumassa kaikesta. Ja jotka myös ilmeisen herkästi lähtevät sille linjalle, että sitten kun tapahtuu jotain, mistä ei tykätä tai halutaan saavuttaa jotain, joko jotain materiaalista etua tai halutaan vaan voittaa ikään kuin joku henkinen vääntö tai koetaan vaikka, että ollaan tultu väärin kohdelluiksi, mikä kokemuksena on tietysti ihan todellinen, oli siihen sitten todelliset perusteet tai ei, niin se kokemus joka tapauksessa on todellinen. Erittäin usein, kun tätä tapahtuu, ja nykyään sitä tapahtuu siis koko ajan, että ihmiset ottaa ihan tavattoman paljon nokkiinsa ja ovat sitten myös tosiaan uhoamassa hyvin herkästi semmoisella tavalla, että ne ei kyllä kannata, koska jonain päivänä siellä sitten sattuu vastaan joku, jolla ei ole pitkä pinna ja joka räpsäyttääkin takaisin sitten jonkun semmoisen, että se muuttuu yhtäkkiä todelliseksi ne asiat, joita on siihen asti vaan haluttu niin kuin uhoamalla huudella. Sitten ne yhtäkkiä konkretisoituu ja sitten onkin omalla ovella joku. Eikä sitä asiasta sen jälkeen välttämättä ole mahdollista samalla lailla keskustella kuin etukäteen silloin, kun vielä ei ole tapahtunut mitään, silloin kun ei ole itse aloitettu sitä huutelua. Erittäin usein ne ihmiset, jotka on kaikkein eniten äänessä ja loukkaantuu kaikkein herkimmin, on noin 20-vuotiaita nuoria suomalaisia naisia. Ja se on niin yleistä. Kyllä siellä on miehiäkin seassa, siis jätkiä. Mutta valtaosa näistä loukkaantujista ja tämmöisen niin kuin silmittömän puolelle menevän raivon valtaan joutuvista ihmisistä Suomessa, niin ne on jostain syystä noin 20-vuotiaita nuoria naisia. Ja tarkennetaanpas nyt sitten ihan varmuuden vuoksi, että en sano, että kaikki suomalaiset 20-vuotiaat naiset olisivat sen tyyppisessä tilanteessa, mitä mä nyt kuvailen. Päinvastoin mä näin ja olen hyvän aikaa seurannut, että siellä myös kehitys kulkee samalla toiseen suuntaan. Eli siellä on entistä niin kuin vakaampia ja tämmöisiä tasapainoisempia
nuoria naisia siinä samassa ikäryhmässä. Heidän määrä on myös kasvanut. Eli tämä tilanne on tavallaan kärjistynyt kahteen suuntaan samaan aikaan. Mutta tosiaan se on niin silmiinpistävää se merkittävän, niitä on niin paljon, niitä noin parikymppisiä, hyvin herkästi itsensä ottavia nuoria naisia, että se ei voi olla ihan mitään sattumaa enää, siis se ei läheskään voi olla mitään sattumaa, vaan päinvastoin tämä tilanne hyppii silmille ihan jatkuvasti ja todella isosti, että heidän itsensä näkökulmasta katsottuna siinä ei välttämättä ole mitään niin kummallista. He eivät huomaa sitä, että jos tuolla samalla tavalla olisi käyttäytynyt tässä maassa 20 vuotta sitten, niin siinä olisi kyllä hyvin äkkiä ihan suomeksi sanottuna tullut turpaa ja se olisi loppunut hyvin äkkiä se huutelu. Ei kukaan olisi katsellut semmoista toimintaa, mikä nykyään on ihan, voi puhua jo melkein niin kuin normista, erittäin yleistä. Niin tämä tilanne, jonka mä nyt olen sitten hahmottanut, ja niin kuin suoraan sanoen koen vähän sillä, että mua ottaa päähän, se kaduttaa se jossain määrin, että miksi mä nyt ole ymmärtänyt sitä aikaisemmin, että kuinka pahassa jamassa nämä nuoret naiset täällä on. Kaikki heistä ei ole ihan niin nuoriakaan. Se tilanne muuttuu sitten, kun puhutaan vähän vanhemmista, että siinä on vähän erilainen sävy. Meikäläisen ikäiset tämmöiset noin 40-vuotiaat, niin siellä on enemmän semmoista sekä miehissä että naisissa niin sellaista suorituskeskeisyyttä ja semmoista uskoa siihen, että pystytään mihin vaan ja aina ihminen selviää mistä tahansa omin voimin. Ja sitten taas tässä nuoremmassa porukassa ei ole ehkä niin paljon enää sitä semmoista asennetta ja me ollen se näkyy pikkusen eri lailla sitten ne purkautumiset ja niin. Koko se reagointi on vähän erilaista ja maailmankuvakin on erilainen. 10 vuottakin on pitkä aika näinä aikoina, että siinä aikana ehtii muuttua niin paljon tämä ympäristö ja sen myötä ihmiset, että asiat saattaa näyttää hyvin erilaisilta. Ihan tosiaan 10 vuoden ikäerolla. Mutta tosiaan tästä meikäläisen tämmöisen, en nyt niin vanha välttämättä ole ainakaan kaikkien mielestä, mutta sanotaan nyt, että suhteessa tähän parikymppiseen nuorisoon, niin olen kuitenkin tuplasti heitä vanhempi. Niin pystyn sanomaan, että tosiaan se meno, mikä nykyään on aivan yleistä, johon törmää toistuvasti, niin sitä ei todellakaan oltaisi pidetty normaalina. Ei ehkä edes 10 vuotta sitten, mutta varsinkaan sanotaan parikymmentä vuotta sitten, puhumattakaan 30 vuotta sitten. Silloin oltaisiin menty sitten jo jonnekin hoitoon, jos homma olisi ollut samanlaista, mitä se nyt on. Että se on niin pahaksi päässyt se tilanne. Ja nythän sitten tietysti varmaan tässä kohtaa saattaa olla niin, että aika monella on semmoinen kokemus, että taas mä en syyllistä niitä nuoria naisia. Niin en syyllistä kyllä, en totisesti, vaan he on tässä tilanteessa yhtä lailla uhreja kuin kaikki ne, jotka sitten joutuu heidän uhreiksi. Heidän sen vihansa ja katkeruutensa ja semmoisen epätoivon ja kaiken sen siitä kumpuavan toiminnan ja kylmyyden uhriksi. Se on tosi paljon tosi viehättäviä nuoria naisia, joihin tosi moni helposti ihastuu ja rakastuu ja haluaa heitä niin kuin auttaa ja tukea. Ja siis miehistä varsinkin. Miehet on semmoisia, suomalaiset miehet meidät on opetettu siihen, että naisia tuetaan, autetaan, kannustetaan. Ja ainakin osa meistä sanoisi, että nuoremmassakin polvessa on sitä väkeä aika paljon. Ja niinpä sitten tämmöiset tässä myös niin perinteisiin arvoihin uskovat miehet joutuvat väistämättä sinästä vähän niin kuin uhreiksi, koska he menevät ja rakastuvat semmoisiin ihmisiin, jotka eivät pysty rakastamaan itseään ja joilla on valtavia itsetunto-ongelmia. Niin siinä sitten tulee damagea puolin ja toisin. Ja jos nyt halutaan viedä se oikein sitten tämmöiselle ankean käytännölliselle tasolle se, että mitä siitä seuraa, niin siitä seuraa se, että täällä ei synny samalla lailla kestäviä parisuhteita.
kuin ennen. Ja edelleen siitä seuraa se, että täällä ei myöskään synny samalla lailla lapsia kuin ennen. Ja näin ollaan tilanteessa, että tuosta nyt ei oikeastaan en jatka sen pidemmälle, koska se sitten johtaa taas semmoisiin kysymyksiin, joista saadaan toisenlaista kädenvääntöä aikaan. Se on nyt kuitenkin konkreettisesti se tilanne tällä hetkellä, että siis pelottavan iso osa noin 20 nuorista naisista on niin rikki, että he ei pysty semmoiseen normaaliin elämään edes itsensä kanssa ja puhumattakaan, että muiden niin pitäisi olla vielä joku parisuhde ja kun edes ystävien kanssa ei pystytä pitämään sitä hommaa kasassa. On semmoinen välillä todella pitkälle menevä ainoastaan omaan pussiin pelaaminen rehottaa. Ja ei niin kuin selvästikään paljonkaan mietitä sitä, että onko se ne valitut toimintatavat välttämättä niin järkeviä. Johtaako ne johonkin hyvään? Johtaako ne siihen, että edes itse saavuttaa jotain? Ehkä ihan hetkellisesti saavuttaa jotain. Saattaa saavuttaa jotain, kun vaikka järjestää ongelmia toiselle, mutta entäs sitten, kun se alkaa jossain kohtaa kääntyä takaisinpäin ja huomaa, että jää yksin. Ihmiset ei enää luota eikä arvosta. Se on huolestuttava tilanne. Ja tosiaan, jos tästä nyt jotain tahoa pitäisi syyttää tästä asiasta, että kuinka tähän on päästy, on Suomessa hyvin tärkeää tämä syyttäminen, niin koetaan nyt löytää joku syyllinen. Niin kyllähän se nyt siihen suuntaan viittaa, että se, jos haluaa sen syyllisen löytää, niin sitten täytyy katsoa, että kuka tai ketkä on syyllisiä siihen, että mitä tälle suomalaiselle kulttuurille on tapahtunut tämän viimeisen muutaman 10 vuoden aikana. Koska se on vaan jotenkin rapautunut enemmän ja enemmän. Mikä näkyy sen kaltaisissa asioissa kuin esimerkiksi vanhempien ihmisten kunnioittaminen. Mikä ei tarkoita mitään nöyristelyä, mutta sitä, että kunnioitetaan, ymmärretään, ei hypitä nenille eikä niin kuin tulla sanomaan, että no, en voi nyt, mä pidän tämän nyt tämmöisenä siistikielisenä versiona tämän videon, niin en voi mennä niihin. Antaa ihan suoria käytännön esimerkkejä siitä, että minkälaisia asioita, siis just esimerkiksi parikymppiset tytöt saattaa heitellä tämmöiselle 40-kymppiselle äijälle yhtäkkiä vaan ihan päin naamaa haistatella suorilta tosta noin vaan. Sekin olisi aivan tavatonta. Siitä olisi noussut kauhea meteli joskus sen 20-30 vuotta sitten, että mitä ihmettä. Ja se muuten ei ainakin olisi maine mennyt kyllä luultavasti kertaheitolla. Puhumattakaan siitä, että uudestaan ja uudestaan tehdään samaa ja homma vaan jatkuu. Ja tosiaan ongelma ei koske ainoastaan naisia, mutta tosiaan erittäin selvästi mä pystyn näkemään, että nuorten naisten joukossa tämä tilanne on pahempi kuin nuorten miesten. Eli sieltä löytyy enemmän semmoisia täysin rikki olevia yksilöitä, jotka, kuten nyt tämä video on todennäköisesti tuleva otsikko jo sitten kertoo, niin ovat jääneet ilmeisesti joko ihan alusta asti tai ainakin jostain asti vaille sitä kokemusta, että heitä rakastetaan ja heidät hyväksytään semmoisena kuin he on. Eli jostain kotoahan sen pitäisi tietysti aina tulla ensisijaisesti omilta vanhemmilta. Mutta sanotaan nyt näin, että no kaikilla ei edes ole omia vanhempia. Niin paitsi sieltä, niin sen pitäisi tulla sitten myös tästä ympärillä vallitsevasta muusta yhteiskunnasta. Että täällä pitäisi myös ihmisten pystyä näyttämään toisilleen. Erityisesti vanhempien ihmisten pitäisi pystyä näyttämään nuoremmille. Se näyttämään saada heidät oikeasti tuntemaan se, että he ovat ihan ok. Ja se ei tarkoita sitä, että mikä tahansa käyttäytyminen olisi ok. Mutta se, että ne ihmiset on, ja että heitä ei olla tuomitsemassa mihinkään, heitä rakastetaan ja heitä halutaan auttaa. Se on nyt semmoinen juttu, että jos tämä maa halutaan tästä jotenkin vielä raiteilleen saattaa, niin nyt meidän on pikaa korjattava tämä tilanne. Koska vielä ei ole liian myöhäistä. Että jos nyt vielä 10 vuotta katsellaan tätä, annetaan tämän homman mennä näin, niin sitten ei kohta ole kyllä enää paluuta. Mutta koska nyt minun ikäiset vielä noin 40 on ehtinyt monet kasvaa semmoisessa Suomessa, jossa oli asiat eri lailla tässä mielessä, niin heille
noin nelikymppisille ja vähän nuoremmillekin, niin ei tarvitse kuitenkaan alusta asti niitä asioita opettaa, vaan pikemminkin vaan muistuttaa, että hei, tämmöinenkin todellisuus oli olemassa vielä hetki sitten. Eikä sitä ole sinänsä mihinkään menetetty. Se on nyt vaan vähän hukassa. Ja tosiaan sitä on selvästi ihan tarkoitushakuisestikin hukattu, sitä tämmöistä perinteistä suomalaista kulttuuria, ja kuulee edelleen semmoisia väitöksiä lisääntyvässä määrin, että mitään suomalaisuutta ei kuulemma myöskään ole olemassa, niin kuin ei ranskalaisuuttakaan, eikä mitään tämmöistä. No ei kohta olekaan, kun sitä nyt tässä koko ajan tällä lailla on tuhottu ja tuhotaan. Mutta kyllä mä pystyn sanomaan, että se on olemassa ja se on ollut olemassa. Ja se on näkynyt tämän kaltaisissa asioissa ja nyt sen olisi syytä alkaa näkyä sitten taas. Että ennen kaikkea se semmoinen rakkauden ja hyväksynnän näyttäminen lapsesta asti. Ehkä sitten erityisen herkkä ikä tulee joskus siinä esiteini-iässä ja teini-iässä, jolloin tosi moni on aivan yksin tuo jossain yläasteella ja ala-asteella ja yläasteella ja vaikka minkälaisen helvetin keskellä saattaa joutua vuosikausia kestämään niin, että ei kukaan välttämättä tiedä tai tajua. Ongelma koskee koko tätä suomalaista yhteiskuntaa, eikä siitä voi sillä lailla lykätä vastuuta vain jollekin taholle. Esimerkiksi sanoa sinne kotiin, että nyt vaan niin kuin alkakaa näyttää sille rakkautta ja pistäkää se kuntoon. Ensinnäkään ei sitä välttämättä ne vanhemmatkaan osaa. Ehkä heitäkin on kohdeltu väärin tai heillä on omat syynsä, taustansa, minkä takia ei vaan pysty tai osaa. Se on Suomessa iso kynnys pelkästään vaikka halaaminen, tiedättekö. Nykyään se on vähän eri homma, mutta mä muistan silloin, kun alkoi nähdä sitä. Mä asuin stadissa silloin, se oli joskus 2000-luvun alkua, niin silloin mä pystyn merkille, että nyt on nuoriso alkanut halailemaan toisiaan. Silloin se alkoi. Sitä ennen ei ollut sitäkään. Oltiin hyvin, hyvin pidättyväisiä. Eli tämä on ollut aina vähän semmoinen, emme tiedä aina, mutta sanotaan, että pitkän aikaa Suomessa on ollut tosi vaikea. No varsinkaan miesten, mutta myöskin naisten. Ehkä erityisesti isien ja äitien on ollut hyvin hankalaa jostain syystä näyttää sitä välittämistään suoraan ja selkeästi niin, että se menisi varmasti jakeluun. Ja nyt sitten tilanne on ilmeisesti pahentunut jossakin määrin, koska mä ainakaan en henkilökohtaisesti koe, että olisin jäänyt vaille sitä rakkautta ja hyväksyntää, vaikka sitä silloin meikäläisen nuoruudessakaan ei tosiaan sillä lailla suoraan näytetty. Se ei ollut silloin varmaan niin oikein missään kovin yleistä, että se oli jonkinlainen niin positiivinen pieni ihme, että oltiin sellainen avoimesti helliä niin kuin perheen kesken esimerkiksi. Mutta varsinkaan tietysti poikalapsia ei ole saanut kohdella hellästi, kun se on kuulemma nostanut pissaa päähän tai jotain semmoista. Se on yksi niitä vanhoja kummallisia uskomuksia, jotka on joku jossain kohtaa keksinyt, jotka on sitkeästi tässä maassa elänyt. Ne käsitykset siis. Mutta niin nyt se, että miten tähän on päädytty, niin sen ei oikeastaan niinkään ole väliä. Ei ainakaan se syyllisten löytämisen, koska mitäpä se auttaa. Ihan mielenkiintoinen kysymys se on kyllä, että mikä tai mitkä kaikki asiat tähän on johtanut ja missä määrin se on ollut tarkoituksellista. Se on myös hyvin kiinnostavaa. Jos on vähän niin sanotusti foliohattu, niin saattaisi päätyä miettimään esimerkiksi sellaista, että jos jonkin tahon tarkoituksena olisi tuhota joku kansakunta kokonaan. Niin suomalaisiahan on kansakuntana yritetty vimmaisesti tuhota. Ennen Ruotsin vallan aikaa yritti monet ja siitä ei tullut mitään. Ja sitten ruotsalaiset onnistu tekemään sen keksimällä muutaman uuden hauskan idean, niin kuin esimerkiksi sen, että yhteiset maat jaettiinkin niin, että sä omistat ton sivun, sä omistat ton sivun, sä omistat ton. Ja saatiin ihmiset näin kadehtimaan toisiaan. Tämä on siis täysin tietoinen strategia. Ei mikään huuhaa-teoria tämä, vaan ja sitten iso jakoko se nyt oli tämä termi, millä se silloin kulki, että jaettiin maat.
jotka oli aikaisemmin yhteisiä, niin sitten ne jaettiin ja annettiin jonkun omaksi. Ja saatiin syntymään tämmöinen yhteisöiden rikkoutuminen. Niin ihan saman tapaan, jos nyt ajatellaan, että tänä päivänä esimerkiksi jollakin taholla tai tahoilla olisi semmoinen motivaatio, että saadaan rikottua tämän kansan yhtenäisyys ja se yhteishenki, tuhottua se porukka jollain tavalla niin, että ne ei kykene enää eikä edes halua, ettei ne koe mitään semmoista yhtenäisyyttä ja että ne voidaan vaan tulla ja määrätä, että nyt tehdään näin ja näin. Ja ihan jo vaikka sitäkin kautta, että jos halutaan, leikitään vaikka, että haluttaisiin tämä syntyvyys kääntää Suomessa laskuun. Sehän on ollut laskussa jo hyvän aikaa, jopa niin kuin huolestuttavalle asteelle asti. Jos ajatellaan, että jollakin taholla olisi motivaatio edistää sitäkin asiaa tässä samalla entisestään, niin tämähän katsoo tätä nykytilannetta, niin tosiaan tämmöinen foliohatumpi yksilö voisi pohtia, että onkohan se nyt ihan täysin sattumaa? Miksi tämä kulttuuri on rikottu tällä tavalla, minkä takia nämä perinteiset arvot on niin tuhottu? Voiko se olla niin, että siellä olisi ollut takana jotain suunnitelmallisuutta ja ehkä jopa semmoinen strategia, että kun nyt saadaan tämä näin solmuja ihmiset näin sekaisin, niin eihän niistä sitten ole enää semmoista vastusta. Ne eivät silloin pysty muodostamaan mitään kansakuntaa, eivätkä pysty toimimaan yhdessä, koska niillä on liian paljon tekemistä niiden omien ongelmiensa kanssa, ja ne alkaa sotia keskenään. Alkaa riidellä keskenään. Jos se olisi semmoinen foliohattu, joka ajattelisi tuommoisia vaihtoehtoja, niin saattaisi sitten olla tosiaan sillä kannalla, että ehkä siinä on joku tarkoitus, ja saattaisi myös todeta, että no aika hyvin on mennyt putkeen se homma, koska melko syvälle suohon tässä nyt on jouduttu. Ollaan siinä tilanteessa, että nyt alkaa kohta olla jo niin kriisi toimenpiteiden aika. Kriisi on käsillä ilman muuta jo. Siitä ei ole pienitkään kysettä tai epäselvyyttä. Ja se, että kuinka tämä tilanne tästä nyt saadaan korjattua, niin se vaatii ehkä vielä vähän pohtimista. Mihinkään älyttömyyksiin ei kannata lähteä, ei kannata vaihtaa yhtä ääripäätä toiseen. Ja minkälainen teeskentely ei auta. Sitä ehdotonta ja pyyteetöntä rakkautta ei voi teeskennellä. Sitä ei voi korvata. Sitä aitoa versiota ei voi korvata millään teeskennellyllä versiolla. Sen varsinkin nuori tunnistaa kyllä, jos on jotain ihme huttua. Ei tätä semmoista aitoa rakastamista ja hyväksyntää erityisesti tonne nuorten suuntaan ja nyt varsinkin sitten niin kuin kriisiasteella niille, jotka on jo menettäneet uskonsa tähän maailmaan, jotka on siinä noin 20 korvilla ja pitävät itseänsä rumina ja epäonnistuneina tyhminä yksilöinä, jolla on kuitenkin ainakin niin kuin ulkoista kauneutta ja älyä niin paljon, että pelkästään ne kaksi asiaa pistää ihmisten päät pyörälle ihan niin kuin yhtenään. Eli heillä on selvästi paljon enemmän semmoista jotain kuin mitä he itse käsittää. Että samat ihmiset pitää itseään tyhminä ja rumina, vaikka kovasti heitä niin kuin yritetään muiden ihmisten toimesta ihailla ja rakastaa ja auttaa. Ja nyt lähdin tuossa ihan tarkoituksella nimenomaan mainitsin ulkoisen kauneuden. Siksi, että se on myös tämmöinen yhdistävä tekijä nyt näillä nuorilla neidoilla, joilla näitä ongelmia kaikkein eniten on. Siellä on myös paljon semmoista väkeä, joka ei sitten, että välttämättä se heidän kauneutensa ei näy samalla lailla päälle päin. Ja sekin johtuu siitä, että siellä on jokin semmoinen itsetunto-ongelma tai lukko, joka estää sitä, että he ei uskalla näyttää sitä päälle päin. Kun on selitetty, että ulkoisen kauneuden ei ole mitään väliä, vaan sisäisellä on väliä. Ja sillä perusteella sitten viety sekin ajatus niin kuin överiksi, että on kielletty esimerkiksi nyt sitten nuorilta naisilta se, että ette saa näyttää hyvältä. Ei sekään ole kovin tervettä. Ei todellakaan.
Ja se ulkoisen kauneuden olemassaolo ei sitten mitenkään poista sitä sisäisen kauneuden merkitystä. Ja ne kaksi yhdessä varsinkin on se, mikä sitten todella alkaa niin toimia ja kolista. Mutta se just vaatii sen sisäisen kauneuden esiin pääseminen vaatii sen, että nämä itsetunto-ongelmat tulee ensin jotenkin selättää. Ja niitä ei selätetä uhoamalla eikä ei semmoisella asenteella, että turpii vaan kaikille. Semmoinen ei ole mitään todellista itsevarmuutta eikä todellista vahvuutta. Se on semmoista uhoamista, teeskentelyä ja esittämistä. Ja sitten pahimmillaan se lipsahtelee sinne niin pitkälle, että voidaan jo alkaa puhua vähintään niin kuin narsistisesta käyttäytymisestä, jos ei välttämättä ihan puhtaasti narsismista. Mutta siinä kohtaa, kun homma alkaa olla semmoista, että tosiaan on toisten manipulointia ja niin valheiden levittäminen ja niin semmoinen ahdistelulla ja pakottamisella ja uhkailulla. Jos ne alkaa olla semmoisia normaaleja toimintatapoja ihmiselle, niin sitten siinä mennään ainakin jo niillä rajoilla, että missä kohtaa pitää alkaa puhua jostain persoonallisuushäiriöstä, mikä kertoo aika paljon, että eihän niissä ihmisissä nyt sinänsä mitään häiriötä ole. Ei niissä ole mitään semmoista kehitysvikaa tai jotain vajausta, minkä takia niitä pitäisi kutsua mitenkään häiriöisiksi, mutta jos se toiminta alkaa olla niin pitkälle menevää, että se ylittää pahimmillaan jopa narsismin määritelmän diagnostiset kriteerit, niin aika heikossa pisteessä ollaan silloin. Ja kuten tuossa aikaisemminkin jo totesin, niin se ei sieltä välttämättä niiden ihmisten omasta näkökulmasta katsottuna ole niin erikoinen se tilanne. He ei pysty sitä tunnistamaan, koska he ei ole nähnyt muuta kuin sen oman tilanteensa. Heillä on kokemusta vaan siitä ajasta, minkä he on nyt tässä maailmassa ollut ja tässä maassa ollut. Ja varsinkin kun he eivät todellakaan ole sen tilanteensa kanssa yksin, vaan on niin paljon muita kohtalotovereita, niin se voi hyvin äkkiä johtaa siihen, että sinne ympärillä heillä vallitsee semmoinen täysin toisen näköinen todellisuus, jossa on tommonen vaikka nyt sitten vanhemman tai perinteisempiä arvoja kannattavan ihmisen kannalta ollaan jo todella syvällä umpimetsässä ja että se toiminta, jos nyt ihan näin saa sanoa, niin vaikuttaa ihan suoraan sanottuna hullulta. Niin. Siis ihan puhtaasti hyvällä sanon sen, että en taaskaan syytä ketään, vaan sanon vaan, että se on se vaikutelma, mikä tulee semmoiselle ihmiselle, joka on tottunut olennaisesti toisenlaiseen tapaan tulla toimeen ihmisten kanssa. Ja nähnyt vielä kaiken lisäksi, että se pelaa. Että silloin kun kunnioitettiin toisiaan, niin tehtiin enemmän yhteistyötä ja niin kuin tämmöinen, nyt tulee taas vähän ruma sana, paskan jauhanta, niin sitä ei katsottu hyvällä. Nykyäänhän sekin on ihan täysin niin kuin standardimeininki, että hirveän paljon jauhetaan juttuja, joihin ehkä itsekin uskotaan. Saattaa olla, että on kuultu jotain jostakin ja se on tullut vähän erilaisena versiona ja sitten se lykätään eteenpäin joko semmoisena, kun se on kuultu jostain, tai sitten mahdollisesti vielä vähän sävytellään sitä lisää ja pistetään vähän äänenpainoa ja jätetään pikkusen jotain sanomatta, niin saadaan se sitten vielä kummallisemmaksi se keitos. Se on erittäin yleistä nykyään. Sitä tapahtuu vanhempienkin piirissä nykyään paljon enemmän kuin ennen. Niin. No, tässä kai se alkaa nyt olla tämän videon sisältö niin ulos jotakuinkin ehkä toivottavasti ymmärrettävästi tuupattuna, että siis jokin asia tai asiat on johtaneet siihen, että erityisesti siellä noin parikymppisten suomalaisnaisten riveissä voidaan ihan tavattoman huonosti. Ollaan ihan rikki. Ei uskalleta kohdata edes itseään ja omia asioita sillä lailla semmoisena kuin ne on. Ja sitten jos puhutaan siitä, että varmaan kuitenkin useimmat
heistäkin kovasti haluaisivat jossakin syvällä sisällään ainakin, että heitä todella rakastettaisiin, että joku oikeasti rakastaa ihan täysin sellainen klassiseen perinteiseen tyyliin rakastaa. Niin eihän siellä nyt edes kaikki enää ymmärrä, mitä se tarkoittaa. Se on aika traagista. Ja sitten nekin, jotka saattaa ymmärtää tai jolla on ainakin joku aavistus siitä, että mitä se olisi, niin he ei uskalla antautua sillä ajatuksella, että joku oikeasti tekisikin niin. Tai rakastaisi heitä ehdoitta. Edes sillä lailla, että siihen ei liity mitään romanttista tai seksuaalista. Että ei edes välttämättä omilta vanhemmilta osata ottaa sitä vastaan, että he oikeasti välittää. Ne oikeasti rakastaa. Sekin voi olla monelle jo liikaa. Se sattuu liikaa se pelkkä ajatus, että niin voisi olla. Ja puhumattakaan sitä, kun mennään just tänne romanttis-seksuaaliselle puolelle, niin siinä on sitten ehkä osittain sen seurauksena käynyt niin, että tosi monen on helpompi ottaa tästä niin kuin rakastamisen kokonaisuudesta ja parisuhteiden muodostamasta siitä kokonaisuudesta, niin ainoastaan seksi. Että se on suht helppoa. Siinä ei tarvi olla semmoisia tunnesiteitä, ainakaan kaikilla ei tarvi olla. Jotkut, kuten minä, on semmoisia kummajaisia, että ei niin kuin pystytä siihen sekstailuun, ellei siellä ole ensin vahva tunneside ja luottamuspohjalla. Mutta monet pystyy. Eivätkä taas sitten vastaavasti halua mitään tunnesiteitä, eivätkä luottamuksia sinne, vaan pysyvät nimenomaan siinä turvallisesti siinä niin seksin puolella. Ja ehkä voidaan vähän vaikka seurustella siihen päälle, mutta sekin on usein semmoista hyvin jotenkin pintapuolista. Siitä puuttuu se kaikki syvyys. Ja eiköhän se puutu sieltä just sen takia, että ei vaan uskalleta. Eikä oikein osatakaan enää. Se on kadonnut niin kauas. Siitä on tullut semmoinen mukamas vanhakantainen tämmöinen romanttis, hömpällinen juttu, että oltaisikin tosissaan siinä niin kumppaneita. Eikä mitään vaan tyttö- ja poikaystäviä tai jotain semmoista. Eikä nyt väärin ole, että on tyttö- ja poikaystävät ja näin. Ja varsinkin nuorempana se on ihan jees. Ihan rauhassa vaan. Mutta sitten kun tullaan vähänkin vanhemmaksi ja halutaan jotain semmoista todellista, niin sitten jos ei siihen pystytä, niin ongelmia tulee. Ihan varmasti. Sekä yksilötasolla että sitten myös niin yhteiskunnan tasolla. Koska yhteiskunta hajoaa tämmöisen näin. Tämä kansakunta hajoaa siihen, että ei enää osata rakastaa ja välittää toisistamme. Joo, siitähän voisi sitten jatkaa vaikka mihin suuntaan tätä ajatuskulkua. Muun muassa siihen, että sitten kun ei osata oikeasti rakastaa itseään eikä muita, niin se on hirveän helppo tämmöisen rahan ympärillä pyörivän yhteiskunnan niin tuupata tilalle sitten viihdettä. Tulee kaiken muotoista mahdollista viihdettä. Erilaista höttöä, jolla koetaan vaan peitellä sitä, miten paskalta tuntuu oikeasti. Sitä tyhjyyttä. Ja se sitten entisestään edistää sitä, että hommat hajoaa ihan täysin käsiin. Joo, nyt mä luulen, että lopettelen tähän. Eiköhän tämä asia nyt käynyt tässä suurin piirtein selväksi. Ja katsotaan sitten, miten tästä jatketaan nyt. Koitan kehitellä ihan jotain semmoisia konkreettisiakin ratkaisuja nyt tähän asiaan. Toivottavasti en ihan omin päin. En usko, että ihan omin päin tarvii. Pitää pistää vähän jotain ajatusriihtä kasaan ja miettiä, että minkälaisia keinoja siihen nyt sitten voisi olla, että tosiaan tämä pitkään jatkunut tämmöisen pyyteettömän rakkauden puute on aiheuttanut näin pahat psyykkiset vammat, ihan suoraan sanottuna, niin monille. Kuinka sitä voidaan korjata sitä tilannetta. Sen mä tiedän, että ei niiden pysyviä tarve niiden vammojen olla. Ne on kuitenkin vain henkisiä, vaikka siis eihän se vain nyt tarkoita sitä, että ne ei olisi merkittäviä, ne on nimenomaan, mutta koska ne on kuitenkin psyykkisiä eikä fyysisiä, niin kyllä niillä on tehtävissä. Se tilanne on korjattavissa.
Ei millään lääkkeellä, eikä huumeilla, eikä päihteillä ylipäätään. Niiden käyttö on kanssa aivan selvästi lisääntynyt juuri siksi, että se kylmyys on lisääntynyt. Tarvitaan jotain muuta. Tarvitaan semmoisia luonnollisia ratkaisuja kuin se, että se nyt pystytään sitten jotenkin tosiaan viemään perille se viesti, että teitä rakastetaan just semmoisena kuin olette. Ja että jos jotain kritiikkiä tulee, niin se liittyy sitten niihin toimintatapoihin ja ehkä niiden toimintatapojen takana oleviin ajatusmalleihin, mutta ei yhteenkään ihmisenä. Juu, nyt mä lopetan, koska tästä alkaa tulla taas vähän tämmöistä hapuilevaa ja aika loppuu muutenkin kesken. Kiitoksia teille, jotka jaksoitte roikkua siellä ja niin palataan asiaan taas ihan pian. Hyvää päivän jatkoa ja hei.